Niin, nyt olisi vähän erilaista keikkaa luvassa, nimittäin on menossa ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa firmakeikalle. En sano, että jännittää. Sano, että tämä jännittää vitusti. Ja sitten se ihminen, joka on tilannut mut tänne. Kiitos, kiitos. Joo, älä ei, kiitä. Ei vielä. Katsotaan, miten tämä keikka menee. 2 minuuttia. Yes. No niin, hitto, tämä tulee olemaan. Miten kännisporukka? Ja... Miten kyllä tämä tästä. Miten kännisporukka on? Helvetin kännis, se on sanonut. No. Motonet, miesten sinelli. Se on se paikka, jossa liukkariksi myydään moottoriöljyä, saatana. Mun oma elämä on ihan täyttä stand-upia oikeastaan koko ajan, mutta annetaan oikeasti lava meidän oikeille stand-up-esiintyjälle Ali Jihangerille. Kiitos! Te näitte äsken, minkälaisessa setupissa mä tein mun oma firmakeikan. Se on ihan perinteinen, mutta nykyään on myöskin tällaiset striimikeikat. Eli tällainen on sitten tällainen niin sanottu... Mikäs tämä nimi on? Tällainen nyt etästudio ehkä. Etästudio. Mm. Ja Tomi teki äsken täällä keikan. Joo. Oli hyvä näköinen. Tomi seisoi siinä, missä sä nyt seisoi. Tässä. Siis mulla oli mikki. Aha. Sitten otettiin puoli. Se on nyt tässä. Se on siinä. Itse asiassa mä mietin, onko siinä joku pika, jossa Mikkeliiman johtaa koko ajan. Illuusio. Mikä mä oon tänään? Eläinen viitti. Hei, muuta firmakeikkaa sä oot tehnyt tuolla? Elämäni aikana. Niin. Mä oon tehnyt tätä 11 vuotta, niin en mä tiedä. 600. 600 firmakeikkaa? Ehkä. Mitä sä pidät firmakeikoista? Mä dikkaan niistä. Niin. Niin. Nämä on ihan huippuja. Niin. Tutustut ihmisiä ja pidät niiden kanssa hauskaa. Okay. Mitä sä antaisit neuvona jollekin, joka nyt miettii, mikä tekee firmakeikasta semmoisen niin kuin hyvän? Minkä neuvon sä antaisit? Olen valmistautunut moneen eri juttuun. Firmakeikat on oikeasti hyvä tapa koomikon tienata rahaa, mutta niissä on semmoinen pieni ongelma sitten, että sun pitää oikeasti olla hyvä. Firmakeikan voi tehdä periaatteessa ihan milloin vaan. Mutta jotta sä voisit tehdä hyvän firmakeikan, niin älä heti ainakaan mene tekemään. Jos et sä ole ikinä tehnyt yli 20 minuutin keikkaa, niin älä ota semmoista firmakeikkaa vastaan. Eli sellaista yksityiskeikkaa, jossa sut tilataan johonkin tilaisuuteen. Ja tähän liittyy muutama semmoinen perussääntö, miksi näin ei kannata tehdä. Ensimmäinen on siis se, että tällaiset yksityiskeikat, niin siellä on yleensä yksi ihminen, joka on päättänyt, että hei, me tarvitaan jotain ohjelmaa, ja sitten siellä on aika paljon semmoisia ihmisiä, joilla ei ollut mitään tekemistä sen ohjelman kanssa. Joten sä oot jo lähtökohtaisesti semmoisessa tilanteessa, jossa ihan kaikki yleisöstä ei ole sun puolella. Eli sun pitää pystyä voittaa se yleisö sun puolelle. Nyt jos et sä oot pystynyt aikaisemminkaan sitä tekemään jollain peruskeikoilla, niin se tulee olemaan vielä vaikeampi tuollaisella firmakeikalla. Koska peruskeikalla sentään ihmiset on tullut kattoo stand-upia, mutta tällaisella firmakeikalla harva edes haluaa katsoa stand-upia. Ne haluaa viettää yhdessä aikaa. Mä itse tein ensimmäisen firmakeikan vasta varmaan joku vuosi, puolitoista sen jälkeen, kun olin aloittanut. Ei ollut hyvä. Se jätti muuhun tietyt semmoiset jäljet, joiden kanssa mä vieläkin painin. Mutta sitten mä juttelin Niko Kivelän kanssa. Ja Niko sanoi mulle semmoisen jutun, että sun pitää tykkää firmakeikoista, jos sä aiot tehdä niitä. Ja se on aika pitkälti sana asennekysymys. Eli sun pitää oikeasti tykätä siitä. Kato, Anna soittaa. Puhutaan firmakeikkailusta. Anna heti soittaa. Mä en muista. Joo. Mä muistelin, että ne alkaa kasilta. Mutta jos mä sanon, että siis 6 ja 7 välillä. Joo. Käviks, koska ne haluu sut. No niin, sit mä, joo, mä teen niin. Hyvä. Hyvä. Jos sun asenne on semmonen, että ei onnistu, niin se näkyy myöskin siellä lavalla. Ja yleensä ne ihmiset ei niin kuin lähde siihen mukaan. No millä tavalla sä pystyt tekemään hyviä keikkoja, niin tässä tulee muutama neuvo. Sun pitää valmistautua niihin. Ja se valmistautuminen ei tule pelkästään sillä, että sulla on hyviä juttuja, vaan sun pitää oikeasti tehdä tietyt asiat etukäteen sopia asiakkaan kanssa. Ensimmäinen asia on se, että hinnoittele itsesi oikein.
Mutta älä tee myöskään jollain satasella tai 200, koska sitten se tarkoittaa sitä, että se tilaaja, niin jos on vain joku muutaman satasen, niin ei se ole valmis tekemään yhtään mitään sen keikan eteen. Mutta sitten saman tien, kun puhutaan tietysti vähän kalliimmasta keikasta, sanotaan yli 500€, 600€, 700€ tai 2000€, niin silloin se tilaaja myöskin sitoutuu tekemään, koska se haluaa, että se juttu onnistuu. Ja toinen asia on sitten se, että mä soitan aina asiakkaalle ja käyn aina asiakkaan kanssa seuraavat asiat läpi. Ensimmäinen kysymys, mikä mä kysyn asiakkaalta, on siis se, että miksi te valitsitte juuri minut? Toinen asia, mitä mä yleensä kysyn, on aina siis se, että no mitä sä odotat minulta? Sitten kolmas asia on siis se, että tietääkö muut, että on tulossa stand-upia. Tää johtuu siitä, että se yllätysmomentti stand-upissa on aika haastava. Seuraava asia, mikä mä yleensä kysyn niiltä, on siis se, että kerro mulle, minkälaista porukkaa siellä on. Viimeisiä asioita, mitä mä yleensä käyn sen asiakkaan kanssa läpi, on sitten se aikataulu. Ai niin joo, tosi tärkeä juttu. Pyytäkää aina asiakasta esittelemään teidät. Aina. Mua auttaa tosi paljon se tieto, että jos mä teen tämän asian hyvin, eli mä otan asiakkaaseen yhteyttä ajoissa, kerron hänelle mun tarpeista, niin se edes auttaa jo tosi paljon sitä, että se keikka oikeasti onnistuu. Hei, kiitos kaikille, jotka on jaksanut katsella näitä videoita. Muistakaa käydä laittamassa meitsin YouTube-kanava tilaukseen. Ja sitten samalla, jos on semmoinen fiilis, niin käykää myöskin seuraamassa mua kaikissa muissa sosiaalisen median kanavissa. Snapissa, IG:ssä, Facebookissa, TikTokissa, alihangriffi. Jos te haluatte samanlaiset lihakset kuin mulla, kaikki tietää, Ali on lihaksikas kaveri, mä ja PT Vataselle, enkä shit on me, man. tfvvantaa.com, voitte käydä sieltä katsomassa, meillä alkaa ole jäsenmäärät aika täynnä, että me otetaan varmaan ehkä muutama jäsen enää, joten jos haluatte, niin sunnuntaisin, kerran kuussa on sunnuntaina kokeilutunti, ilmainen sellainen, sitä kautta sitten pääsee vielä ainakin tämän vuoden puolella ehkä aloittamaan, mutta ensi vuonna todennäköisesti joudutaan laittamaan meidän niin sanotusti rajat kiinni. Mutta tfvvantaa.com. Ja meikäisen keikkakaanti löytyy alijahangiri.fi-sivulta. Totta, aina tervetulleita meikäisen keikoille. Ja jos haluatte mut nimenomaan tällaiseen niin firmakeikkaan, niin semmoinen kuin ohjelmakauppa.fi. Siellä on Anna ja Totti. Peace out, motherfuckers. Po, po, po. Blak, blak, blak. Klak, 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 klak. Jos sä saisit yhden asian muuttaa firmakeikoissa, mikä se olisi? Että mä olisin enemmän niissä mukana.